Kyllä sä tiedät, särre pysyy aina nauhalla silloin, kun se ei ole itse saunamiehen kanssa siellä saunalla. Kaikki wacki räppärit mä sanon blaa, koska jokainen teistä viedään seuraavaksi saunantaa. Terve, MC Solonen, pitkä linja, konkari, free rap lyömättömät. MC Kosola, Kellokosken ylpeys. Itse Eira Jordani SRR, ne tuntee mun pelityyli, mutta ei mun osoitetta. Terve, Jordan Rock, aivovuodosta ja free rapista ja kaikesta maailmasta. Loistava. Mun mielestä tosi hyvä. Ja räppi on enemmän kuin koskaan, niin kuin ihan silleen suomi-räppiä ja räppiä niin kuin muutenkin. Niin. Taso on kyllä korkea, mä tykkään. Mä tykkään näistä nykytyypeistäkin monista, mä tykkään vanhan linjan meiningistä. Tosi moniruokainen ja täytyy kyllä sanoa, että Suomessa on kova taso. Multa kans tuplapeukku. Varsinkin nyt on parissa vuodessa tullut variaatiota taas paljon enemmän. Mm. Joo. Näkyis niin kuin laajemmalta alueelta otetaan vaikutteita. Se on hyvä. Se mitä voi itse lyhyesti tähän vielä sanoa, että jos kiinnostaa, niin silloin kun itse varmaan kaikki meistä alkoi tekemään räppiä, se oli enemmän valtaviron ulkopuolella pikkasen semmoinen vaihtoehtojuttu. Nyt kun se on niin pitkää valtavirtaa, niin musta tuntuu, että nyt alkaa löytyä myös niitä sävyjä siihen valtavirran ympärille, niitä semmoisia mielenkiintoisia ilmiöitä myös nykyräpissä. Niin ne on kyllä siistejä. Skene vaihtoo, tiedätkö? Kai se on ihan hyvä. En mä tiedä, onko mitään sellaista skeneä niin kuin varsinaisesti. Et ainakin musta tuntuu, että kaikki jossain vaiheessa pirstoutunut koko ajan enemmän niin kuin kaikessa viestinnässä. Ihmiset on enemmän omissa kuplissa. Kai se on vähän sama räpis ja kaikista musatyyleistä. Kun niitä alagenreja on tarpeeksi paljon, niin on tosi vaikea enää nykypäivän vertauttaa. Sama, niin kuin ei ole samat kriteerit tavallaan. Tää tyyppi täältä kuplasta täällä, niin ne ei edes jotenkaan ole samaa genreä. Että on niin kuin tosi vaikea vertauttaa. Silloin kun itse aloitin räppää, niin oli tyyliin Fintelligence ja seremoniamestari. Niin kuin mistä itse tiesi tälleen, että se nykyään on niin paljon tekijöitä ja tulevaisuudessa tulee varmasti olemaan vielä enemmän tekijöitä, niin kyllä se puhuisi ainakin mun mielestä sen puolesta, että mennään vaan niin kuin enemmän siihen suuntaan, että koko ajan on vielä enemmän hyviä ja kovia tekijöitä. Kyllä mä uskon, että koko ajan mennään paremmin. Joo, ja sitten meidän osaksi jää olla se niin kuin Rolling Stones. Vielä 50 vuoden päästä me vedetään free-rappia tuolla stadioneilla niin kuin nytkin. Kyllä. On se niin kuin mun mielestä viime vuosina kehittynyt, ja varmaan aina se on kehittynyt, mutta sanotaanko näin, että jossain vaiheessa oli sellainen olo, että ne meidän aikakauden niin kuin tavallaan huippusuoritukset, niin ne olisi kyllä voinut roudata sinne niin kuin huipputasolle, ja tavallaan ne olisi riittänyt ihan hyvin vielä monta vuotta. Mutta kyllä mä näen, että nykyään niin kuin on sitä niin kuin tietynlaista kehitystä tapahtunut, että ihmiset on vienyt vähän omaa suuntaan. Että ehkä räpissä ylipäätään on tapahtunut sellainen kehitys, että niin kuin sanoilla ja riimeillä ei ole samalla tavalla enää niin merkitystä. Vähän niin kuin jossain rockiskin varmaan kävi joskus enemmän sillä fiiliksellä, miten lausutaan ja vedetään sitä oh baby juttua, niin se on varmaan niin kuin oikeasti vaikuttanut räppiin kanssa aika paljon ja tähän freestyle-hommaan. Freestyle ei tunnu niin sellaiselta niin kuin kaikki voipalta siinä mielessä, mikä on hassu sanoa, mitä tämmöisessä freestyle-bändissä, mutta silleen mä sen kelaan. Mun mielestä kaikki Suomen mestarit on todellakin ansainnut Suomen mestaruutensa. Silloin kun itse räppäs kisoissa ja muualla, niin ei ollut vaan niin paljon niin kovia. Et nyt on tuntuu, että viime vuosina että niin kuin sun on vaikea sanoa vaikka top 5 tai top 8, että kuka se voittaa, kun taas silloin kun itse oli mukana kisoissa, niin silloin tiesi jo periaatteessa, että okei, nämä kaksi tyyppiä tai tämä tyyppi on ylivoimainen ja katsotaan, ketkä tulee sitten kakkoseksi tai kolmoseksi. Siinä mielessä se on mennyt parempaan suuntaan. Joo, ja se perustaso tai se leveli on silleen, että jos se joskus oli siitä kiinni, että jäätyykö ja keksiikö riimejä ja niin kuin, että se oli se millä pärjää, niin ei noilla, esim. Tänään, niin kellään ole se, että ne pystyisi räppäämään niin kuin ikuisesti, totta, keksii riimejä, niin sitten se vaatimustaso nousee, että sitten pitää keksiä niin kuin nokkelia juttuja. Just näin. Niin, kyllä se silleen selkeästi on mennyt eteenpäin, ja ne, jotka sitä duunaa, niin ne on pystynyt niin kuin rakentamaan koko ajan isommaksi. Ja vaikka tänään, jos puhutaan tästä tämän päivän battlestä, niin varmaan ajattelin aluksi, että okei, näyttöön perusteella voi saada, että vaikka Rivo ja Ironinen ja tämmöistä oli ennakkosuosikkeja, mutta sitten finaalissa oli kuitenkin tämä Pure ja Ahti, että sillä sekin kertoo musta hyvin, että oli vaikea erotella jengiä ja tuli tasaisia battleja. Mä en edes tiennyt, mitä se on tyyliin 2000 vuonna tai jotain, ja sitten yhtäkkiä mun frendi Alama, terveisiin vaan sinne, niin se sanoi, nyt battletään jossain kotibileissä, ja sitten mä en tiennyt, mitä se on, niin mä sanoin, että tee sä se eka. Sitten se alkoi vaan haukkuu mua räpäteen, sitten mä ajattelin, aah, okei, nyt mä hiffasin.
Ja sit tota, siitä lähti, sit mä niinku innostuin siitä, että hitto tää on hauskaa, mut sit kuitenkin aina mulla oli enemmän se freestyle se juttu, että battlet ei sinänsä kiinnostanut. Ja sanotaan tänne vielä nauhalla, että sen takia, että Alamaa oli nuorena niin leija ja tota, päällikkö, niin se sai jotenkin musta provosoitua semmosen vihasen jätkän. Ja sit mä ajattelin, että mä en aio hävi tälle jätkälle. Ja mä lähdin sen seuraavaksi vaan SM-kisoja ja sitten että mä voitan ne jätkälle ja mitään saumaa. Sitten mä oot, ei herrana aika, mä annan mun friendille turpaa tänään. Ja sit mä voitin itse Suomen mestaruuden sillä lailla. Mut sit sen jälkeen ei oo juurikaan tullut battleytua enää. Ja sit se freestyle jäi mulle silleen, että hitto tää on hauskaa. Ja varsinkin sit kun me alettiin tuomaan niinku, just tuo free rap jutun, alettiin tuomaan sitä niinku yleisölle, että me räpätään tavaroista tai niiden aiheista tai me ollaan hahmoja tai muuta. Et me ollaan yritetty viestää vielä pidemmälle sitä hommaa. Ja se on mulle edelleen niinku siisteimpi juttu, mitä mä musiikkimaailmassa teen. Mä muistan, kun viimeksi on battlannut äijän kanssa itse asiassa ja naapuri oli soittanut, se oli sun synttärit. Joo. Naapurit soitti poliisit, koska ne luuli, että me tapellaan. Mutta tota, mä muistan, mulla niinku toi battle ja freestyle homma lähti siitä, että joskus aikoinaan me järkättiin Kellokosken disco Tuusulan nuorisovaltuuston kanssa. Ja sitten yksi mun kaveri patisti mut räppäämään Jukalle vaan terveisiin sinne. Ja perusteet sille oli, että sä oot kuunnellut niin paljon räppiä, että kyllähän sä nyt osaat. Ja sitten siitähän se sitten lähti. Joo. Mä aloitin kans räppää joskus silloin 2000-luvun alussa. Muistat, 2001 mä menin räpi SM-kisoihin. Mä olin varmaan kuunnellut jotain räppi battle juttu jostain. Muistat, mulla ei ollut mitään nettiä kyllä silloin, että mä jotain... Jostain mä varmaan katsoin jotain battle. Mä muistan, että freestyliä seurasin kyllä. Että tota noin, niin muistan ainakin, että Common oli semmonen MC, että sillä oli jotain lyhyt freestyle-pätki jossain. Niin se kuulosti. 2001 mä olin räppi SM-kisoissa, silloin mä en tuntenut ketään räppiskenestä, menin siihen alkurundiin. Valot tuli päälle tälleen näistä, jalat ei liikkuu, niin mä räppäsin sillä lailla silmät kiinni, kusin housuun samalla koko ajan. Sitten tota noin, niin kuitenkin eka lämmitti sen verran mukavasti, että pystyi niin kuin saamaan hyvät löydyt. Sitten mä pääsin siihen jatkoon, Pial oli tuomari silloin, ja sitten mä pääsin Redramaan vastaan semmoseen battleen, ja se oli ennakkosuosikki silloin. Sitten mä pääsin sen kanssa sille jatkorundille, ja sitten se oli mulle semmoinen iso juttu, että sitten jengi tulisi puhua. Ja siihen mä olin harjoitellut itse himas tosi paljon, mä englannin kielen räppäsin silloin. Ei semmoista, se oli se eka battle. Joo, mullekin on niinku freestyle lähti noista Losi Underground-dikkailuista ja sitten muutamasta suomalaisista, jotka niitä dikkasivat. Se oli vaan sellainen, Joensuussa liikuttiin aina pyörällä joka paikka, että 5 kilsaa Noljakasta keskustaa, niin sitten mä freestylasin sen pyörällä ajassa. Että mun osalta battlet, ne kaksi missä mä on ollut vaan sen takia, että mun kaverit on kysymättä laittanut mut niihin. Battlesin silloin armomurhaa vastaan mun kaverin synttäreillä. Siitä ei kysytty, että haluuks mä. Ja sit toinen oli Kelohonka-battle, johon myös tota Hannibal ja jotkut omatoimisesti ilmoitti mut. Et kiitos näistä, mutta kaikki on tietysti voittanut. Eikö sä muuten battlen ikään Rudi? Mä muistan jotain riimejä, että Rudi... Tai jotenkin silleen, että Rudille on sanottu, että tuolla pöndillä on joku jätkä, joka on vielä kovempi kuin sinä. No, mä oon jotenkin ajatellut, että se on eskaloitunut johonkin. Ollaanhan me nyt niin kuin silleen vitsinä battletty, mutta joo, Rudi mä oon tavannut silleen, että me istuttiin siellä Red Roomissa, eli sikäläisen kerran alakerran baarissa, missä soitettiin räppiä. Ja Rudi tuli vielä viereen, mä olin just muuttanut Helsinkiin ja Rudi tuli tällainen, että sä oot mukaan joku kova räppää. Sitten se vähän aikaa siinä jotenkin hiosti, mutta tota, ei me silloinkaan battletty varmaan. Okay. Meillä täytyy pakko vaan kertoa muistaa, että lähti Mons kiertueelle joku 8 vuotta sitten ja Rudi otti mut ja Kosolan kyytiin ja me mentiin siihen auton kyytiin, niin saman tien Rudi vaan niinku, joo, te ootte kuulemma kovin päätellä, nyt katsotaan. Saman tien piitti soimaan, sitten alkoi vaan vetää, sitten me rämpäättiin sieltä ainakin Poriin asti vuorotelle. Sitten jos jätti vaikka niin kuin johonkin 8 tai 12, että jaa, oliks ne kaikki kirjoitettu, että noin lyhyitä pätkiä herranen aika. Sitten se vetää itse kuin 3-4 minuuttia putkeen ja se oli kyllä hieno automatka. Kyllä mä löysin kans sähköposti haun avulla jonkun vanhan liitteen, joka oli siellä silloin, mun oli hiphopin MM-kisat. Se Rudinkaan räpätään tunti sille eri hahmoilla, että siinä on kaikkea. Joka kerta Aksim keksii meille hahmoa, että nyt on joku terroristi vastaan veljen poika. Vedetään niin kuin sellaisilla hypoteettisilla rapi SM-hahmoilla ja tyyleillä simuloidaan semmoista maailmanmestaruuskisat. No niin, meillä oli se kesäduuni, minä ja Särre ja Rudi ja Pichali ja ketä, että me räpättiin siellä Karossin kulmalla. Ja se oli aika paljon sitä vaan, että lisää kolikoita hattuun, niin kyllä tästä paranee ja etenee. Ja seteleitä.
Se oli ihan hyvä kesätyö. Todella hyvä. Enemmän siitä sai kuin mistään muusta. Mikä? No mulla on ainakin semmosia raituri freestyleja. Jostain syystä silloin piti olla, kun kasetti raituri, vaikka CD oli keksitty, kai se oli jotenkin muotia. Niin tota, siinä mun omassa pölyisessä kuplassa. Niin tota noin, niin, mä kuuntelin niitä jotain juttuja, niin ei ne niinku rimmannu yksikään juttu. Et siellä on niinku mukaan ollut freestyle, mikä ei niinku tavallaan rimmaa. Se on jotain niinku semmoista papatusta. Ja pitää olla vähän niinku se Forrest Gump, että juokset vaan ulos sieltä stadionilta, eikä vaan niinku pysähdy, että jatkaa. Et jengi huutaa, että lopeta, toi on hirveen kuulosta, sitten vaan juokset ja juokset. Sitten joku päivä se kuulostaa ihan hyvältä, että sulla on sellainen seuraajajoukko siinä perässä. Sitten kysyy, että mihin sä johdat meidät säädössä. Mä oon, että en mä tiedä, mä lopetan yhdessä juoksemisen. Se on niinku se game tavallaan. Niin sitä pitää vaan jatkaa ja tehdä silleen, ja siinä kehittyy. Ja väittäisin, että kirjoittaminenkin vahvistaa sitä, että jos on kirjoitat ja mietit niitä riimejä, niin samalla se pakka, mistä ammentaa, niin vaikka ne ei ole niinku kirjoitettuja rivejä, mutta vaan se, että mitä keksii, miten niitä hakee, niitä riimejä, niin se kehittyy siinä, että kirjoittaa ja sitten vaan, että freestylaa. Mulla on aina ollut sama filosofia ihan alusta asti, että ei ole väliä edes rimmaa, kun sä tai kuin hyvä sä oot räppää. Sun pitää saada se yleisö, joka sulla on se kadulla random tyyppejä tai on se ne tyypit, jotka on tullut katsoa sua. Niin ne pitää saada tulee ja fiiliksen siitä tapahtumasta ja siihen, niin kuin sitä varten kaikki keinot on käytettävissä. Et tee mitä vaan, jotta sä saat yleisen tuleen. Niin ja siis mun mielestä lähtökohtaisesti toi niin kuin räppääminen ja varsinkin freestyle ja miksei vaikka battleääminen on siitä tollanen hyvä harrastus, kun se, sun ei tarvi sijoittaa mitään varusteita se, kun rupeat vaan räppää. Ja toistoja ja tavallaan, että jos on vaikka jonkunnäköistä pientä freestyle-pohjaa sitten, että jos haluaa kehittyä vielä paljon, niin esimerkiksi tosi hyvä, niin kuin varsinkin kun äijät on ollut rohkaamassa Karussin kulmaa, niin lähtee tuonne ulos puistoon räppää vaan. Siitä se tulee. Kehittää kaikki muitakin pieniä osa-alueita. Se on totta, just toi interaktio. Just mullakin oli pitkään se, että räppäs vaan sille nauhurille, niin siitä ehkä jäi puuttuu sitten osa-alueet, mitä sä tarvit jossain lavatilanteessa. Tuollainen katuräppääminen on siitä hyvä, että siitä puuttuu jopa se lava. Että sitten semmoisen jälkeen, kun sä oot kadulla saanut jengiä edes pysähtyä kuuntelemaan, niin aika helppo mennä johonkin lavalle, missä sä oot esillä. Niin, missä jengi on tullut sitä tapahtumaan varten. Mä oon huomannut, että katuräpit on kehittänyt varmaan eniten. Niin, just sitä semmoista nälkää. Ihmiset saattavat, että niitä ei edes kiinnosta räppiä, ne ei lähtökohtaisesti edes tykkää räpistä, mutta ne eksyy siihen tilanteeseen. Sitten sulla on hyvä energia päällä ja ne että hei, mikä tässä on käynnissä? Tai että jos sulla on huono energia käynnissä, että sä et saa sillä hetkellä mitään hyvää aikaiseksi, niin jengi jää silleen vähän tuomitsevasti kattoon. Se kehittää sitä niin kuin sisäistä esiintyjää paremmaksi. Mä asun himas vaan TT Kupees ja tää on just se Nauhala-sarja, joka siellä YouTubees. Herranen aika, se voi teitä visuaalisesti paljon auttaa. Me tultiin tänään rokkaa tätä hiton verkkokauppaa. Kyllä näin jo. Herranen aika, nyt on tehty duunit ja palkaksi on saatu tämmöset Dr. Dre omat luurit. Musta tulee tuottaja, joka tekee ihan himmejä biittejä, mut onneksi mä en oo yksikään, vaan noit jäbit lähtee fiittejä. Lähtee myöskin riimejä, joka ikinen riimi on aina ihan liian siistejä oikeesti todellakin. Niitä ilmaiseksi ei pysty jakaa jaksaa, niistä pitäisi oikeesti ihan hirveästi maksaa. Mut kyllä sä tiedät, särre pysyy aina nauhalla silloin, kun se ei ole itse saunamiehen kanssa siellä saunalla. Kaikki wacki räppärit mä sanon blaa, koska jokainen teistä viedään seuraavaksi saunantaa. Saunantaa, särre otahan rauhassa. Jos se on dopey, niin voin taata, että se on nauhalla. Eli siis piuhalla, maksetaan myöhemmin. Koska free rap totta kai aina syö ensin. Eli otettiin ne voltit sitten vasta. Tullaan tähän puhuu kamera eteen. Psiip, paskaa. En edes sensuroi enää, koska ei tätä kukaan halua kuunnella. Ei oo ketään. Kuulolla joka ois alaikäinen. Mut tulee tänne räppää joka kerta ja mieti, että mitä en osais niin mahtavasti. Räppiprofessori. 4 kertaa. Helvetin komea ori. Free rap. Free rap. Free rap. Free rap. Free rap. Free rap. Yes.